No joo, pitää ensin lykätä vähän uutta tavaraa tänne laariin ennen kuin pystytään jatkamaan. Eilen mä muutaman rungon pätkiin, niin kerkes tuo laari mennä jo tyhjäksi. Tämä on kyllä aika iso tämä polttoaine laari verrattuna tuohon stiilisiin. Peräketjua pitäisi. No, onpa sen tiukka. Keli ei oo mikään maailman parhain. Yhtään erota, että paljonko sitä siellä on. Ehkä siinä. Joo. No niin, sitten ei muuta kuin päästä. Mitäs se nyt tekee? Joo. Onpa ne liukkaita. Liukkaita. Tule nyt. Noin. Siihen. Tuosta ja...
kaikki tuo niin kiinni toisissansa ja sitten kun yhden ottaa, niin koko läjä vyöryy. Tuu menee ja... Voisi ottaa yhden palan tästä. Tuo on kyllä hyvä saha. Oho, tuokin jäi auki. No, eipä se vuotanut ainakaan. Tuo on kyllä hyvä saha hintaisekseen tuo Husqvarna 445. Tässä on tosiaan tämä Opticontrol mittalaite. 33 senttistä olisi tarkoitus tehdä. Se on se yleisin mitta. Joo, tämä on tosiaan tällaista lapisavottaa. On se tosiaan hyvä vetää tuolla isolla hydraulihalakojalla. Tai siis halakuvan. Mä niin suuria nämä osasta nämä puukit täällä, että sitten on täällä jäänyt toisiinsa kiinni. Kaikenmoista muuta. Tuossakin meitä yhden ottamaan niin koko lajaan tuo häkis kiinni. On niin sekas. Aurinkokin siellä vähän paistella. Joo. Siinä sitä olisi. Tässä on noin 20 kuutiota, että pääasiassa on mäntyä. On tässä muutama koivuki. Ja kuusia on vähän. Voisiko niitä mäntyä 65%, 70% kuusta sitten joku 25% ja koivua se ehkä 5%. Joo, tämä on kyllä tosiaan luotettava peli, tämä Husqvarna 445E X-Cutin ketjulla. Se on tosi hyvä ketju tuo X-katti. Ei oo mikään lelu. Terän mä tosiaan viilaan steelin viilan ohjaimella. Että se on kyllä mun mielestä kaikissa paras värkki mitä vain voi olla. Että onhan mulla ollut sellaisia teroituskonehia niitä. Sellainen, olikaan nyt Einhelli vai mikä helli. Mä en kyllä siihen perusta. Mie kyllä tykkään tuossa stiilin viilanohjaamista, että sillä kyllä tulee niin hyvä, että aivan niinku uusi ketju, aivan niin kuin uusi ketju, ettei mitään vikaa. Pitäisikään mun vielä tästä vetää ja mä kuvaan tuolla toisella kameralla sitten tämän loppupätkän näin.